Sijoituslähtö. Matka 3,5 metriä ja koirien pisteet 1-18. Tosta kun koirat tulee, kun niitä on 4 tai kuinka monta tahansa, varsinkin täyslähtöisiä, on todella ahdasta tulla suoraan tuohon kaarteeseen ja siellä monta kertaa ollaan hyvinkin lähellä kiskoja ja tuota aitaa. Nyt ollaan jo viimeisessä kaarteessa ja 3, 1, 2, 5 on järjestys. 3, 1, 2, 15 edelleenkin samaa rotua Vitte sijoituslähtö. Ja pisteet tällä porukalla on sitten 19-20.